Sitten vähän mennään erilaiseen musiikkiin. Bändi on The Troops of Doom, Antichrist Reborn. Ja mielenkiintoinen julkaisu, The Troops of Doom, on todennäköisesti nimetty klassisen Sepultura-kappaleen mukaan. On uusi brasilianen thrash metal bandet yhtyä, joka on perustettiin vuonna 2020 projektin suhteellisen nuoruudesta. Huolimatta eri jäsenet ovat hirveitä skeneen vetäjiä, jotka on vietetty useita vuosia, mutta muut metallityöt. Antichrist Reborn on debyytillään, he tarjoavat mielenkiintoisen sekoituksen klassista thrash metallia ja death metallivaikutteita, täynnä oikeanmielistä nyökkäyksiä heidän vaikuttavalta suurilta nimeltä. Ydinsoundi on hyvin linjaan varhaisen Sepulturan ja myös materiaalin kanssa, kuten Skizofrenia tai Beneath the Remains, mutta vintage, siis klassista vintage thrash metallia on niin sanottu Slayer-riffit tunkeutuvat sieltä läpi ja vaikuttavat kirjoittamiseen. Yhtyeen syvä Celtic, myös syvä vanittaminen Celtic Frostia, arvostus näkyy myös useissa kappaleissa. Tämä on piirun semmoista vanhoille nostalgi-ihmisille tarkoitettua musiikkia. Eli tältä kuulostaa 80-luvun lopun uudesti syntyneeltä antikristusmusiikilta, eli uudesti syntyneeltä raivoavalta ja mahtavalta 80-luvun loppupuolen thrash metallilta. Ja niin kuin vahvasti avautuvat, kun Deathroned Messias on järisyttämä räjähdys ja totuuden kanunat soi tuossa biisissä jokaisella tämän maan ihmisellä. Se on jotakin jos muistatte Beneath on the Remainsin levyn, niin tämä on hyvin paljon sen tapaista musiikkia ja samanlaisia aggressiivisia kitarariffejä, kuten siinä vihaa ja puhdasta. Ja sitten semmoista Celtic Frostia sitten aivan niin kuin puskee sieltä läpi. Mutta sitten niin kuin voimakas thrasher, jossa on semmoisia erittäin voimakkaita death metallin vaikutteita myös riffissä. Ja esimerkiksi tämmöinen biisi kuin Four From Your Card noudattaa sitä kaavaa, mikä on hyvin voimakasta thrash metalli ja death metallin vivahteita. Ja sitten tietenkin Celtic Frost, niin kuin olen puhunut. Ja kuten Slayerin maiset kitaralinjat, mashupit toimii erittäin hyvin ja pitää niin kuin kuuntelijan lukittuna tähän musiikkiin. Ja sitten vedetään sitten siitä Sepulturan ja Kaliber-veljeksen tämä ensimmäisiä levyjä. Altars of Desolution olisi voinut ilmestyä jopa Beneath the Remainsilla. Sopii siihen niin kuin nyrkkisilmään. Deserter from Paradise kuulostaa siltä, kuin se olisi pudonnut suoraan Chaos AD-levyltä. Eli nyt puhutaan brasilialaisesta bändistä, joka on erittäin paljon Sepulturan tapainen. Ja suuri osa tästä materiaalista on suunniteltu siten, että se kuulostaa, että se olisi peräisin jostain 88. Ja sitten niin kuin siinä on se hyvin, hyvin selvä Sepulturan henki tällä levyllä, siis aivan selvä. Mutta sitten niin kuin sanoin noista Slayer-inspiraatiosta, siinä on myös niin kuin kappaleen niin kuin Pray to Into the Abyss, yhdistävät nämä kaksi vaikutteita, eli siinä on sitten Slayeria ja Celtic Frostia. Ja sitten voisi odottaa niin kuin biisi Closer, Preacher to Prayer, on seikkailun haluinen leikkausbiisi, ja siinä on vähän kaikkia näitä tunnelmallisia. Vaikutteet on lisäksi hieman death metallia lisäämään oomp, ja mikä kappale ei ole huono, että kaikki kappaleet on lähestulkoon hyvin toteutettuja. Ja, mutta kahden välikappaleen läsnäolo tuntuu vähän kovinkin semmoiselta, miten nyt sanoisi, ei nyt ihan täydellistä, mutta sitten kun mietit, että tiukalla 39 minuuttia kestävällä Antichrist Reborn ei aiheuta ajanhukkaa kellekään, se on just niin kuin makuutettu, se alkaa siitä ja se loppuu siihen, että se on täyttä priimaa. Se ei ole pelkkää raivoa, eikä pelkkää Sepulturan, eikä Slayerin yhdistämistä, mutta siinä on myös näitä Celtic Frost-viitteitä. Ja sitten niin kuin Chiron Cummins ja sitten Mantus tuovat riffin ukkoseen, vähän Antichrist Reborn on kuvaus siitä, että he heittävät kaikenlaisia vanhoja
ideoita musiikissa. Ja sitten niin kuin soittoäänet pohjimmiltaan. Tässä on aivan semmoinen Sepultura. Se huokuu se Sepulturan perinne sieltä. Ja sitten The Truth of Doom on Antichrist Reborn on paljon pidettävää ja sitten paljon semmoista, mistä monet ei tykkää. Mutta nämä kaverit tietää, mitä he tekevät. Jos tykkäät yhdistellään Sepulturaa, Slayeria ja Celtic Frostia, niin tämä on todennäköisesti sinun levy. Minä sanon, että tämä on 3/5. Kannattaa kuunnella, todella kannattaa. Olen ihan samaa mieltä, että hyvä tämä on ja toimii varmasti. Näin.